Hyvää huomenta kaikki. Yritetään aloittaa. Minä olen Suvi Virtanen Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen ravitsemusyksiköstä. Ja toivotan teidät kaikki tervetulleeksi tähän THL:n yhdessä Kuluttajaliiton kanssa järjestämään rasvaseminaariin. Tähän on osoittautunut isoa, valtavaa kiinnostusta ja toivonkin vilkasta keskustelua päivän aikana. Ja esitysten jälkeen on tilaa muutamalle kysymykselle ja sitten session perässä meillä on pidempi keskustelu, jota Mikael Fogelholm tulee moderoimaan. Ja aluksi annan puheenvuoron Juha Pörlingille Kuluttajaliitosta. Hän on Kuluttajaliiton pääsihteeri. Ole hyvä, Juha. Kiitoksia paljon ja lämpimästi tervetuloa myös minun puolestani ja Kuluttajaliiton puolesta tähän THL ja Kuluttajaliiton yhteiseen rasvaseminaariin. Heti aluksi haluan kiittää tästä hyvästä yhteistyöstä, jolla tämänkin seminaari nyt ollaan saatu järjestettyä. Näköjään ilma on sellainen ja liikenne sen mukainen, että ihmisiä varmasti tulee pikkuhiljaa, että moni on tehnyt matkaa tänne hyvinkin pitkään, paljon pidempään kuin normaalisti, mutta ei ihmetellä, jos tänne pikkuhiljaa ihmisiä valuu sisään. Mutta Syö hyvää -hanke on raha-automaattiyhdistyksen rahoittama nelivuotinen hanke, jonka tavoitteena on viedä vuonna 2014 julkaisut uudet kansalliset ravitsemussuositukset kuluttajien ja terveydestä ja ruoasta viestivien tahojen pariin ja tehdä niiden mukaiset terveyttä tukevat ruokavalinnat laajasti tunnetuksi. Hanke pohjautuu vahvasti yhteistyöhön, sillä meillä on hankkeessa mukana 22 kumppania. Hankekumppaneiden kanssa tehdään viestintäyhteistyötä ja osa kumppaneista toteuttaa omia alahankkeitaan kuluttajien parissa hienolla menestyksellä. Näiden hankekumppaneiden lisäksi yhteistyötä tehdään myös muiden tahojen kanssa tästä yhteistyöstä esimerkkinä tämä seminaari. Syö hyvää -hanke haluaa paitsi viestiä ravitsemussuosituksista ja hyvistä ruokavalinnoista, myös saada suomalaiset ravitsemuksen huippuasiantuntijat keskustelemaan avoimesti asioista, jotka kuluttajien keskuudessa puhuttavat ja hämmentävät. Rasva on mitä suurimmassa määrin tällainen aihe. Rasvasta on julkisuudessa kiistelty iät ja ajat. Samat aiheet tuntuvat ryöpsähtävän uudelleen esille, pyörivän aikansa ja jäävän hetkeksi tauolle. Sosiaalinen media on tuonut tähän keskusteluun tai väittelyyn uusia ulottuvuuksia, tehnyt kiistan aiheista pysyvämpiä ja näkyvämpiä ja hämmentänyt erityisesti kuluttajia. Ulkomailta nostetaan meille aiheita, jotka ravistelevat käsityksiä. Lehtien klikkauskulttuuri sekoittaa pakkaa lisää. Informaatiota ja informaation lähteitä on tuhansia, mutta valmiuksia arvioida niiden luotettavuutta on vain harvalla. Eikä ihan tavallisilla kuluttajilla ehkä tarvitsekaan olla tällaisia valmiuksia. Mutta valmiuksia arvioida viestejä tulkitsevien tahojen motiiveja jokainen meistä tarvitsee. Tämä on neljäs seminaari, jota Syö hyvää -hanke on ollut järjestämässä. Edellisissä seminaareissa on puhuttaneet suola, sokeri ja lapsiin kohdistuva elintarvikemarkkinointi. Rasva aiheuttaa ylivoimaisesti eniten kiinnostusta ja tunnereaktioita, ja se näkynee myös tämän seminaarin osallistujamäärässä. Toivotan oikein antoisaa seminaaripäivää kaikille läsnä oleville ja suoran lähetyksen kautta paikalla oleville, ja toivomme antoisaa ja syväluotavia puheenvuoroja, vilkasta keskustelua ja jopa väittelyä. Kiitos ja tervetuloa. Noin, hyvää huomenta. Minä olen Mikael Fogelman ja olen saanut kunnian toimia tässä puheenjohtajana ja sitten myöhemmin moderaattorina. Pikkasen oli tosiaan hektistä tuo liikenne. Ilmoitin Annikalle, että mä myöstyn pahasti, mutta 10 metriä sen jälkeen mä keksin, että mä otan hieman toisen reitin ja nyt olen täällä kuitenkin paikan päällä. Rasva on tosiaan kiinnostava asia. Ennen kuin mä päästän ekin ääneen, niin ihan muutama kommentti tästä. Kun ajatellaan, että noin 10 vuotta sitten tuli tämä vahva karppauskeskustelu, niin kun ajateltiin, että se keskustelu jollain tavalla tiivistyy hiilihydraattien niiden pois jättämiseen, mutta itse asiassa siihen samaan keskusteluun jo liittyi tämä ajatus, että
paitsi että kaikki, mitä olette aina luulleet hiilihydraateista on väärin, niin samalla oli myöskin kaikki, mitä olette aina rasvasta luulleet, on myöskin väärin. No tietysti täytyy sanoa, että se, mitä me tiedettiin rasvasta 70-luvun alussa, niin on paljon vähäisempää kuin mitä tiedetään nytten. Mä just pohdin eilen tätä asiaa, että on mielenkiintoista, että sekä altiste, eli siis rasva, että sitten vaste kehossa tai sairauksissa, niin molemmissa voidaan sanoa, että ollaan ensinnäkin edetty huomattavan paljon pienempiin yksityiskohtiin kuin mitä joskus 70-luvulla. Kokonaisrasvahan ei ole kovin kiinnostavaa enää, ei ole ehkä tyydyttyneen ja tyydyttymättömien suhdekaan, vaan tällä hetkellä pohditaan esimerkiksi yksittäisten rasvahappojen merkitystä. Toisaalta sitten huudetaan sen perään, että ei pitäisikään mennä näin yksityiskohtiin, vaan pitäisi mennä ruokiin, ja että rasva tietyssä ruuassa käyttäytyy eri tavalla kuin jos se irrotetaan tavallaan siitä ruuan kokonaisuudesta. Esimerkiksi se, että millä tavalla juustoja voi, maitorasva, joka tulee juustosta ja voista, miten niiden vaikutukset kehossa eroavat. Toisaalta altiste on myöskin sellainen asia, joka voidaan mennä pienempiin ja suurempiin yksityiskohtiin. Voidaan tarkastella riskitekijöitä, kolesterolia, mennään LDL- ja HDL-suhteisiin, tai mennään partikkelikokoihin. Tai sitten mennään huomattavasti korkeammalle tasolle lähteä sairauksiin tai lähteä kokonaiskuolleisuuteen. Eli tämä kuva on huomattavasti monisäikeisempi kuin mitä se ehkä oli 70-luvun alussa. Ja sen takia tämä on kiinnostava aihe, ja sen takia minusta on aivan loistavaa, että meillä on tänään monipuolinen hyvä seminaari tästä aiheesta. Tämän pidemmittä niin toivotan teidät myöskin omasta puolestani tervetulleeksi ja annan pitkäaikaiselle rasvatutkimuksen yhdelle Suomen johtohahmoista nimenomaan niin kuin väestötason tutkimuksen. Erkki Vartiainen, joka on ollut aikoinaan KTL:ssä ja nykyään THL:ssä, niin puhuu rasvoista väestötutkimuksen valossa. Ole hyvä, Erkki.